Rohkeusseminaari perjantai 26.4. Iissä. Helena Illikainen ja Antti Tuomala, tervehdys. Terve. Helena Illikainen, oot täällä Iissä elinvoimajohtaja. Eka kertaa kun mä kuulin tämän seminaarijärjestäjä Juho Salama Tauriaiselta, että elinvoimajohtaja Helena Illikainen, niin mä ajattelin ensin, että yrittääkö se ällyyttää mua, että eikö se ole niin kuin elinkeinojohtaja. Mä katsoin Googlella, että on se elinvoimajohtaja. Kerrotko vähän sun työroolista, että mikä on elinvoimajohtaja? Joo, kiitos. Et ole ollenkaan ainut, joka pohtii, että mitä se elinvoimajohtaja tarkoittaa. Mä ajattelen, että se on hyvin lähellä elinkeinojohtajaa, mutta käytännössä minä teen työssäni semmoisia asioita, jotka vahvistaa monella eri tavalla Iin elinvoimaa yritysten näkökulmasta, asukkaiden näkökulmasta, vierailijoiden näkökulmasta. Mä oikeastaan sanon, että mä oon tämmöinen kunnan sekatyönainen. Eli teen vähän niin kuin hommia ja vastaan monesta asiasta. Mulla on täällä kaksoisrooli. Mä toimin Mikropoliksen toimitusjohtajana ja Mikropolis on elinkeino- ja kehittämisyhtiö. Ja me täällä Mikropoliksella vastataan kunnan yrityspalveluista, meidän kunnan markkinoinnista ja viestinnästä. Sitten me tehdään tosi paljon erilaisia kehittämishankkeita, jotka kasvattaa ja lisää kunnan elinvoimaa. Niitä on laidasta laitaan. Ja sitten kunnan puolella minä vastaan maankäytöstä, se on aika laaja kenttä. Eli me huolehittaa, että yrityksillä ja asukkailla on missä asua ja yrittää ja toimia ja että ympäristö on viihtyisä. Ja sitten ilman muuta tehdään muiden konserniyhtiöiden kanssa yhteistyötä. Jos mä näin pikkasen niin kuin reunasta avaan, niin siinä on minun tehtävät. Tästä päästään vähän kiinni siihen. Melko laaja on tehtäväkenttä. Antti Tuomala, sitten Iilaakson toimitusjohtaja. Kerrotko vähän sun työroolista, minkälainen se on täällä Iin-seudulla? Joo, eli Iilaakso on tukitoimi yrityksien sijoittautumiselle Iihin ja Iissä kasvamiseen. Eli me kiinteistöjen kautta autetaan yrittäjiä ja yrityksiä. Ja nyt tässä tapauksessa esimerkiksi Mikropolis on meillä hallinnassa ja tämä rohkeusseminaari nyt hyvinkin vahvasti liittyy tähän rakennusmikropolikseen. Kyllä. Joo, ja tämä oikeastaan niin kuin rohkeusseminaari, niin mä kuulin tietysti ideasta hyvinkin varhaisessa vaiheessa, kun Juho Salama Tauriainen on hyvä ystävä ja soitellaan aika lailla päivittäin, niin mä ensinkin ajattelin, että kun Juho on ruvennut tuomaan tämmöisiä isoja nimiä Iihin, aikaisemminkin on muun muassa Harri Kustausperiä ja sen semmoista, niin mikä ajatus oli nyt, esimerkiksi Jukka Hildén on tulossa, Jari Saario on tulossa paikalle, niin Helena, Juho tuli varmasti kasvotusta ja sulle jossakin paikassa esittää tämä idea, että saataisiko me vähän muita mukaan tähän niin kuin kumppaneiksi, niin miten Juho esitti asiaa ja mitkä oli sun ensimmäiset ajatukset? Että No, tässä mä oon 1,5 vuotta täällä Iissä ollut ja sen aikana Juho on tutustunut ja ajattelin, että Juho on itse tämän tapahtuman nimeen vankka edustaja, eli Juhohan on äärettömän rohkea ja ajattelee eri tavalla kuin monet muut. Kun Juho tästä lähestyi, niin kyllähän meillä oli ajatus, että ilman muuta me lähdetään kumppaniksi. Että me halutaan tukea tämmöistä niin kuin rohkeutta yritysten näkökulmasta, kunnan näkökulmasta ja ei kahta puhettakaan. Mä ajattelin, että paitsi että Juho on äärettömän rohkea, niin ajattelin, että me ollaan Iinäkin aika rohkea. Että tämä tapahtuma kuvastaa myös meitä Iitä, että me ollaan aika ennakkoluuloton edelläkävijä ja sillä tavalla nähdään, että tämmöinen aihe passaa meille varsin hyvin. Ja totta kai halutaan tukea tämmöisiä tapahtumia, että tälle varmasti tullaan saamaan jatkoakin. No joo, varmasti. Ja sitten kun miettii tämmöistä, että kuitenkin vähän pienempi paikkakunta verrattuna sitten tämmöiseen Oulun kaltaiseen, vaikka Oulun kylässä tässä nyt ollaankin Iissä, niin se, että varmasti se sytyttää myös olemaan mukana nimenomaan, että saadaan niin kuin ehkä jopa valtakunnallista huomiota, kun saadaan valtakunnallisesti tunnettuja puhujia tänne. Niin. No näinpä. Minä ajattelen tästä Iin koosta, että me ollaan ehdottomasti kokoaan suurempi. Että sehän on se henkinen koko. Että ei välttämättä se asukasluku. Ja joo, kyllä mä ajattelen, että se on iso asia, että me saadaan tänne tämmöisiä isoja nimiä. Ja se kertoo myös tosiaan järjestäjän verkostoista ja suhteista. Ja sitten mä uskon, että ne on semmoisia, että ne houkuttelee tänne laajaltikin porukkaa kuuntelemaan ja katsomaan.
Kyllä näkemään mahdollisuuksia ja saattaa sitten joku innostua vaikka tänne perustaa yritystä tai... Kyllä ja aina on lämpimästi tervetullut. Me kyllä napataan, jos semmoisia suunnittelee. Kyllä, eli tämä on omalla tavallaan vähän tämmöinen klousaamistilannekin, kun päästään Kyllä. lähelle ja iholle. Ja yritysten verkottumista. Eli tämä tilaisuus antaa mahdollisuuden yrityksille myös tavata toisiaan ja siellä on sopivasti semmoisia väliaikoja, että on aikaa vähän jutella ja katella. Ja kyllähän se on sillä tavalla, että kun me kasvokkain nähdään, niin ne on ehkä parhaimpia tilaisuuksia haistella sitä mahdollisia yhteistyökuvioita. Kyllä se näin on ja varsinkin tuon koronan jälkeen niin ihmiset on ollut todella niin kuin innossaan siitä, että pääsee johonkin kasvotusta, että kaikki Kyllä. ei ole Teamsia, Zoomia, Google Meetsia tai muuta. Antti, mitkä ajatukset sulla oli, kun rohkeusseminaari-termi tuli tutuksi ja Juho myi ideaa tai kertoi tästä ja Juhohan on ollut tässä Mikropoliksella jo varmaan 50 vuotta karkeasti. Niin mitä ajatuksia heräsi ja miksi Iilaakso lähti myös mukaan sitten kumppaniksi? Helena hyvin kuvasikin tuossa sitä rohkeutta, mikä Juholla on. Ja ihan selkeästi Juho tuli kysymään, että olisiko meillä täällä mahdollista järjestää niitä jossakin. Että Juho oli varmaan vähän kartoittanutkin jo paikkoja. Me tartuttiin heti Iilaaksossa sitten tähän tilaisuuteen järjestää ja ruvettiin vähän miettimään, että mitä mahdollisuuksia meillä on ja mihin me löydettiin paikka. Ja aika rohkeasti me ruvetaan laittelemaan paikkoja täällä kuntoon ja Iilaakso on sillä lailla kumppanina tässä mukaan. Kyllä, ja täällä Mikropoliksellahan on aikaisemminkin järjestetty näitä tämmöisiä niin kuin aamupalatilaisuuksia muun muassa Juhon toimesta, jotka on taas tuonut aika paljon ainakin Oulusta kävijöitä. On itsekin tullut useamman kerran paikalle ja tavallaan monet asiathan lähtee, että ensin on ajatus, että Juho on alun perin ollut näitä isompia nimiä tavallaan hänellä mielessä ja suuri osa meistä vaan unohtaa ne, koska budjetit vaatii aika paljon rahaa, että saadaan isoja nimiä paikalle. Miten nyt sitten, jos puhutaan vähän yleinen taloustilanne niin sanotusti on mikä on, niin Helena, miten näet oman työn kautta vähän sitä tilannetta ja sitten tavallaan jos peilataan tähän rohkeuteen, niin minkälaisia rohkeita päätöksiä yrittäjät, yritykset ynnä muut tekee tai minkälaisten päätösten edessä on ylipäätään tämmöisessä niin kuin taloudellisessa tilanteessa? Joo, tämä taloudellinen tilannehan on meillä koskettanut ennen kaikkea rakentamispuolen yrityksiä, mutta kaiken kaikkiaan mä niin kuin totean, että meillä, jos miettii viimeistä 5 vuotta, niin meillä yritysten liikevaihto on kehittynyt ihan huimasti, lähes 1/3, eli se on minun mielestä poikkeuksellisen suurta. Ja kunnan verotulot ovat kehittyneet myönteisesti vuodesta toiseen kasvaneet. Mutta että jos ajatellaan tätä aikaa, niin onhan tämä ollut raskasta yrityksille. Ovat joutuneet, tai se ennakointi on kadonnut siitä, että tilauskanta on lyhentynyt ja pienentynyt. Ja mä ajattelen, että meillä on ollut yrityksillä rohkeutta lähteä tänä aikana kehittämään sitä toimintaa. Meillä aika moni yritys, nyt kun on ollut enemmän aikaa, niin on pysähtynyt ja miettinyt, että mitä asioita yrityksessä kannattaa laittaa kuntoon ja pohtinut myös, että sitten kun on paremmat ajat, niin pystytään paremmin vastaamaan siihen. Mutta se on aina yrityskohtaista ja mä ajattelin, että se on rohkeutta nimenomaan, että pystyy pysähtymään, uskaltaa tehdä niitä liikkuja, jotka pikkasen pelottavilta tuntuukin ja uskaltaa tavallaan myös katsoa peiliin se oman liiketoiminnan näkökulmasta. Mun mielestä siihen on nyt kyetty tänä aikana aika hyvin pureutumaan. Meillähän on myös perustettu nyt todella hyviä yrityksiä. Muistelisin, että reilu 20 yritystä oli jo tuossa maaliskuun puolessa välissä, mikä on meille paljon. Ja yrityskenttä on ollut suhteellisen aktiivinen. Mä voisin nostaa myös nämä meidän energiahankkeet, joita meillä tuulivoimaa rakennetaan, kohta lähdetään aurinkovoimaa rakentamaan. Että meillä on tämmöistä tulevaisuuden uskoa, että monet yritykset tietää, että vaikka nyt on vähän vaikeaa, niin nyt kun pikkasen tämän yli selvitään, niin tulevaisuus näyttää valoisammalta. Eli siinä mielessä mä ajattelen, että I on todella hyvä paikka tällä hetkellä yrityksille. Sitten jos yrityksellä on vaikeuksia, niin totta kai täällä niin kuin autetaan ja mietitään yhdessä, että monesti on useampi pää yhdessä, niin tuottaa parempaa tulosta, mutta tosiaan aina tapauskohtaisesti, mutta myönteisesti ja rohkeasti tulevaan. Niin, kyllä se aina kuitenkin niin kuin katseet pitäisi olla eteenpäin, vaikka katsotaan peruutuspeilistä, että
missä mennään, mutta niin kuin tavallaan se vaatii joka tapauksessa rohkeutta ja sitten tavallaan sieltä taustalta mahdollistajana. Minkälaisiin tilanteisiin, Antti, olet työroolin kautta törmännyt nyt, että missä on pitänyt tehdä rohkeita päätöksiä? Joskus rohkea päätös voi olla vaikka muuttaa, yritys saattaa muuttaa toimialaa tai päättää toiminnan tai mitä tahansa, että se ei ole aina se, että hakataan päätä seinään, mutta miten sun roolin kautta tuosta näyttäytyy tämä tilanne? Meillä asiakkaat osa onpi ehkä sillä lailla nyt jäänyt vähän kahtomaan, että mihin maailmantilanne muuttuupi, mutta sitten osa esimerkiksi teollisuusasiakkaista investoi tällä hetkellä ja me investoidaan siinä mukana tuotantotiloihin, eli kasvetaan meidän asiakkaiden mukaan. Eli nämä voisi sanoa, että ihan hyvältä kuitenkin näyttää olosuhteisiin näin. Joo. Tuo on mukava nähdä, että me katsotaan pikkasen eri kantilta ja tehdään Antin kanssa yhteistyötä, niin meillä on samanlainen kokemus. Kyllä. Joo, ja tämä tavallaan tämä viesti on tärkeää saada tietoa myös esimerkiksi yrityspelikentälle, että ei olla vaan semmoisessa puolustusasetelmissa ja saattaa olla, että toisaalla tapahtuu paljon eteenpäin asioiden viemistä siitä huolimatta, että tuntuu, että nyt on vähän esimerkiksi ravintolatoimiala, niin siellä on paljon kipannut yrityksiä lyhyen ajan sisään. No nyt sitten henkilökohtaisesti, jos miettii tavallaan vaikka omasta arkielämästä tai muusta tai omaa työuran kannalta, niin Helena, tuleeko sulla mieleen, sä olit tuolla Pyhäjoella aikaisemmin töissä muun muassa, oliko siellä elinkeinojohtaja, Joo, sitten virallinen mikä, niin mitä tavallaan semmoisia rohkeita päätöksiä tulee mieleen omasta arjesta, mitä on tullut tehtyä? Sekinhän omalla tavallaan aina hakkeutua uuteen rooliin, kun tietty rooli on jo tuttu ja sillä tavalla, niin sekin vaatii rohkeutta. Niin mitä sulla tulisi mieleen? Hankalaa sanoa semmoisia yksittäisiä asioita. Minä ajattelin, että minä olen varmaan luonteeltani aika rohkea, että mä en ole semmoinen jossittelija tyyppi, että kun mä päätän jotakin tehdä, niin mä sitten päätän heittäytyä siihen täysillä. Mä ajattelen ylipäänsä niin kuin itsestäni ja mitä mä ajattelen rohkeudesta, että se on tosiaan uskallusta tehdä peloistaan huolimatta jotakin. Sitten mä ajattelen, että se on jollakin tavalla uskallusta olla sitä, mitä on. Vaikka valtavirta voisikin joskus ajatella toisin, niin itse uskaltaa tehdä omat ratkaisut omasta näkökulmasta. En tosiaan tämmöistä yksittäistä asiaa osaa nostaa. Se on semmoinen rohkeitten helmien ketju. Niin olisiko se tavallaan kuitenkin semmoinen rohkeus luottaa siihen omaan intuitioon, että Kyllä, ja ehkä semmoinen rohkeus luottaa tulevaan ja rohkeus luottaa lähipiiriin ja verkostoihin ja rohkeus myös välillä koetella niitä. Joo. Ja sä sanoit tuossa hetki sitten, ennen kuin aloiteltiin, niin puhuttiin tästä Iistä, kun mä oon itse seurannut tätä markkinointikenttää sillai aika paljon tuolla TikTokista käsin, että on tehnyt yli 10 000 videota TikTokkiin, niin esimerkiksi Pudasjärvellä niin on K-supermarket, joka pysäyttää paljon lapsiperheitä, koska ne nuoriso ja lapset haluaa pysähtyä sinne. Mä oon miettinyt tätä Iitä, että tämähän on niin kuin sanoit, että portti pohjoiseen. Millä tavalla me, Antti, saadaan yhä rohkeammin paikalliset yritykset keksimään hullutuksia, että saadaan tähän Iihin pysähtyyn turisteja. Kärkkäinen varmaan pysäyttää jonkun verran, mutta tuossa keskustan tuntumassakin pitäisi saada liikenneympyrästä niin, että ei ota sitä toista ulos liittymää suoraan pohjoiseen, niin minkälaisia juttuja siinä voisi olla? No, tulee heti mieleen tämän tyyppiset seminaarit. Eli tässähän sitä tulee sitä näkyvyyttä, hyvää tämmöistä Iin pöhinää, mitä täällä Iissä tapahtuu, mitä yrittäjät tekee täällä, yritykset tekee. Eli nähdäkseni tämän kaltaiset on tosi hyviä. Totta kai hyvin paljon tapahtumia on niin kuin yritysten varassa tämmöiset, missä järjestetään näin, mutta kyllä se kaikki lähtee siitä meidän näkyvyydestä eri medioissa ja nimenomaan positiivinen. Mitä täällä tapahtuu, paljon positiivisia asioita ja on tosi mahtavaa, että nyt esimerkiksi näin saadaan tuotua ulos tätä. Kyllä, ja itse asiassa tuossa kun sanoit tuosta, että tämmöinen seminaari, niin nämä aamupalatilaisuudet, näitä on ollut täällä Mikropoliksella, mutta myös muualla. Ja kun saadaan joku kiinnostava juttu, esimerkiksi Oulusta tulee yrittäjiä paljon käymään, niin pääsee niihin paikkoihin, mitä mestoja Iissä on. Voi olla, että järjestetään virkistyspäiviä ynnä muita täällä sitten. No, millä mielin, Helena, nyt sitten rohkeusseminaaria kohti, onko jotakin erityistä, mitä ootat?
Mä koitan vihjailla, että voi olla, että Jari Saari on ainakin todella kiinnostava tapaus. Seurasit hänen matkaa vissiin somen kautta jonkun verran, kun päätä osui seinään ja verta tuli ja sen semmoista, että melko rohkia on, tai ehkä aivan hullun rohkia. No kyllä sanoisin, että hullun rohkea, että siinähän oli jo vähän niin kuin hengestäkin kysymys lähteä tuommoiseen. Mutta toisaalta minusta se on aika ihailtavaa juuri sitä rohkeutta toteuttaa ja tehdä sitä, mihin itsellä on palo. Ja kyllähän Jarikin on lähtenyt koettelemaan itseä ja omaa kanttiaan siinä. Seminaarissa on niin paljon hyviä puhujia, että mä en oikeastaan osaa valita yhtä, ketä erityisesti haluaisin kuulla. Mä ajattelin, että jokainen esiintyjä katsoo omalta kantiltaan rohkeutta ja tuo omalta kantiltaan sitä esille. Että kyllä mä kaikkia odotan yhtä paljon. Mutta joo, Jari on kyllä huikea ihminen. Niin suorastaan niin kuin mun mielestä pitäisi valita vuoden suomalaiseksi, että tavallaan semmoinen niin kuin, ja mehän ihmiset ollaan semmoiset, että me tykätään seurata tämmöistä niin kuin edelläkulkijaa tai staraa tai tämmöistä, että on aina ollut näitä niin kuin piirrettyissä, sitten on leffoissa on joku tietty superstara, olkoon se vaikka MacGyver, joka ratkaisee kaikki hankalat tilanteet, mutta tavallaan, että jos ajatellaan esimerkiksi Antti Niittyviita, joka on tulossa puhumaan Ice King nimellä, tekee muun muassa TikTokissa 2,4 miljoonan seuraajaa, joka tarkoittaa, että niitä täytyy olla muualtakin kuin Suomesta, koska Suomessahan ei ole niin paljon edes TikTokin käyttäjiä. Niin tavallaan se, että hän tekee niin kuin, hän syö jäätä. Tekee semmoisia pikareita ja vetää sen jäätä yläroppa yleensä paljaana ja tällä tavalla, niin onhan se niin kuin aika erikoista, että tämmöisillä juttuilla. Miten, Antti, näet, niin kuin nuoriso tekee paljon somea nykyään ja pikkuhiljaa sinne niin sanotusti me boomeritkin on tultu, niin kuin ne sanoo meitä boomeriksi, ollaanko me en tiedä. Mutta tavallaan tämä rohkeus tarttua näihin, niin onko sun työn kautta paljon tilanteita, missä näkee, että pitäisi uskaltaa lähteä oppimaan uusia taitoja, niin kuin esimerkiksi Niittyviita lähti kokeilemaan, sama ikäinen kuin meikäläinen, niin TikTok löi läpi ja on 8. seuratuin suomalainen TikTokkaaja. Joo, no aina sanotaan, että tämä on oppia ikä kaikki. Eli on paljon, meidän pitäisi opetella ja pysyä siinä tavalla virrassa mukana. Ehkä tämä nuoret on kyllä hyviä siinä ja meillä pitäisi meidän boomereittenkin ottaa mallia. TikTok on aika hyvä esimerkki kyllä. Kyllä. Se on sitä rohkeutta tarttua ja ehkä rohkeus on omalla tavallaan myös sellaista pakenemista eteenpäin. Että aika monta kertaa, niin kuin Helena hyvin sanoi, että vaikka pelottaa, niin täytyisi uskaltaa tehdä asioita. Ja mä ajattelin sillä tavalla, jos mä yrittäjiä pohdin, niin kyllähän yrittäminen vaatii aina rohkeutta. Että sä hyppäät sille uralle tai miten nyt sinne niin kuin meetkään. Sä joudut tekemään siinä tosi paljon päätöksiä, jota sä et välttämättä pysty sanomaan, että mitä se tuottaa tulevaisuudessa. Sun täytyy uskoa siihen. Ja jollakin tavalla mä ajattelen, että menestyvän yrityksen ja yrittäjän takana on aina aivan annos rohkeutta ja toisinpäin yritykset, joilla on koko ajan haasteita ja vaikeuksia, niin monesti siellä puuttuu myös rohkeutta tehdä liikkuja. Eli sillä tavalla mä ajattelen, että rohkeus on aika tärkeä voimavara. Se ei tarkoita millään tavalla kyvyttömyyttä ajatella tai tehdä typeriä päätöksiä, vaan rohkeus on enemmänkin, että uskalletaan hypätä jonkun yli tai kokeilla jotakin. Tai tehdä, mitä niin kuin tieto tai intuitio sanoo. Tämähän on suorastaan taktista Juholta ja teiltä varsinkin, että tämä seminaari ja jatkossakin saadaan järjestettyä Iissä, kun te olette mukana. Otetaan vielä molemmille semmoinen kysymys, miksi kannattaisi ottaa biletti.fi/rohkeus-seminaari ja klikata se lippu ja osallistua. Helena. No ihan monestakin syystä. Ensinnäkin niin siellä on aivan huikeat esiintyjät, siellä on huikeat tarjoilut, siellä on verkostoitumisen mahdollisuus. Ja kun sä sen päivän päätteeksi lähdet sieltä kotiin, niin sulla on aivan annos enemmän rohkeutta tehdä omaa elämääsi ja yritystäsi koskevia päätöksiä. Kyllä. Antti. No, Helenapa sen sanoo oikeastaan, mutta nyt on hyvä tilaisuus tulla tosiaan paikan päälle nähdä ja kokea. Ja tämä on jokaiselle myös uusi ja hieno kokemuskin. Hyvä kattaus puhujia,
varmasti jokaiselle jää sitten semmoinen takataskuun jokin juttu, kun lähtee sitten kotiin matkana, niin ehdottomasti kaikki tänne. Kyllä. Ja se on ollut hauskaa, että hirviän monet on kysynyt Juholta ja esimerkiksi meikäläiseltä, kun mä oon tuossa paneelivetäjänä, että onko tämä niinku vaan yrittäjille tarkoitettu. Mutta niin kuin sanoitte tuossa, kelle vaan, jolla on niinku valot hytissä, silmät onko mopovalot ja haluaa eteenpäin. Kyllä. Kyllä, juuri niin. Sitten me Antin kanssa varmaan molemmat ajatellaan, että se on myös keino päästä pikkasen aistimaan tätä Iin lämpöä. Tämä on mahtava kunta, niin pääsee pikkasen katsomaan, että mitä täällä tehdään ja minkälaista täällä voisi olla. Kyllä. Ja niin kuin sanoitkin tuossa, että tarjoulut on hyvät, että niin kuin lippu sisältää aamupalan ja lounaan, niin onhan tämä älytön kattaus niin kuin hintalautusuhteeltaan. Että kyllähän tämä on niin kuin hengeltä, että tämä on haluttu järjestää, tällä ei haluta rahastaa. Kyllä, kyllä. Tämä on koko päivän huikea tapahtuma. Näin juuri. Kyllä, eli perjantai 26.4. rohkeusseminaarissa nähdään. Kiitoksia Helena, kiitoksia Antti. Kiitos. Kiitos.